Minä olen kirjailija Reino Lehväslaaho. Takana on talvijatko ja Lapin sota, 3 haavoittumista, 30 kunniamerkkiä. Olen aina pitänyt kirjoittamisesta. Jo ihan pikkupoikana tein satuja ja luin sitten nuoremmalle veljelleni, niin nuori veljeni sanoi, että hän tekee parempia, mutta hänestä tuli insinööri ja minusta tuli kirjailija. Tämä SS Pompata-kirja on koottu 5 Etelä-Amerikan, Afrikan ja muistakin valtioiden matkoista, koska kertoo 5 matkaa kaukomaihin, niin se olisi tullut 500 sivuinen liian paksu. Nyt se on niin tehty, niin kuin se olisi tapahtunut, kaikki kirjankerronta olisi tapahtunut yhdellä matkalla, joka kesti melkein vuoden. Jatkosodan jälkeen olin Tampereella Suomen maanviljan kaupassa apulaismyyntipäällikkönä ja myin isännille ja emännille Pohjois-Hämeeseen kaikkea raskasta maanviljelyskalustoa. Sain kirjeen Brasiliasta kaveriltani, eräältä Aaltoselta, että hän on ostanut sieltä muutama vuosi sitten pienen farmin ja viljelee banaaneja. Maata on 5 hehtaaria. Lähtisin tutustumaan ja sitten vaikka jäisinkin sinne ja ensin ruokapalkalla ja sitten muuten. Mä olin ollut merillä 39 kesän Englannin linjalla ja muun muassa siellä Lontoossa olin silloin, kun Saksa hyökkäsi Puolaan. Mä pääsin Vällärin välityksellä aika nopeastikin laivapaikkaan kiinni. SS Pompata on kirjassa laivan nimi, oikea nimi SS Navigator, mikä siihen aikaan oli Suomen 3. suurin rahtilaiva. Matkustin Brasiliaan ja menin sinne lähelle Santoksen pohjoisreunaa. Siellä oli se 5 hehtaaria ja 2 kertaa vuodessa tuli sato. Mutta asunto muistutti tämmöistä suomalaista latoa, että kaikki varpusta pienemmät tuli sisään seinästä ja lattiasta. Mä vähän aikaa katselin sitä ja sanoin, että mä lähden takaisin Suomeen ja puntsailin tätä asiaa, mutta mä olin silloin jo päättänyt, ettei. Olin muutaman vuoden tässä laivassa puolimatruusina ja 2 vuoden jälkeen ruorijengarina ja perämieskin kysyi, että voitaisiin vaikka antaa timpurin paikka, että jos meinaat mennä merikapteeni ja perämiesluokille. Minä sanoin kyllä. Minä sain timpurin palkkaa, vaikka mä olin matruusi. Ja näistä kokemuksista noin 4 vuoden ajalta on SS Pompata tehty.